loistavasti matkaan, loistavasti paikaltaan lähti Heikin auto. Ja tässä suvassa Heikki joutui tuonne ihan sisälle ja Niko on tuolla ihan ulkona ja he lähtivät rinnakkain tuolla kiihdyttämään sitten eteenpäin. Ja tällä hetkellä tuota kilpailun tuomaristo tutkii tuota tilannetta ja siellä on Jose Maria Lopez on nyt tarkkailun alla. Se on Ernesto Viso tuli tuossa ensimmäisessä mutkassa siihen Matias Laudaan kiinni ja siellä Matiaksella kädet pystyssä, että voi että näin piti käydä heti tässä.